Tällä videolla esittelen, miten Google Lens-sovelluksella voi kuunnella tekstejä. Tässä on nyt iPhone ja näytän, miten iPhoneilla tämä toimii, mutta samalla lailla Android-laitteilla voi ladata itselleen Google-sovelluksen. Todennäköisesti se jo löytyy Android-puhelimesta, mutta iPhoneille se täytyy App Storesta käydä lataamassa. Jos ei Android-laitteella sitä löydy, niin Google Play-kaupasta lataa Googlen sovelluksen. Ja täältä näkyy tällainen kuvake, jota painamalla voi sitten avata Google Lensin. Ja nyt sitten täältä voi ottaa tekstistä kuvan ja käännä sieltä suomi suomeksi ja sitten voi kuunnella. Oppimisvaikeus voi olla myös vahvuus. Kokemusasiantuntijana Jenna Välimäki haluaa antaa kasvot erilaiselle oppijalle ja tuoda esiin, että jos haluaa kääntää, niin tämän voi myös helposti ja nopeasti tästä vaihtaa. Learning difficulty can also be a strength as an experience expert. Jenna Välimäki wants to give a face to a Tämän voi myös ladata omalle laitteelle. Näin toimii Google Lens.